Hei, tervetuloa kuuntelemaan Vain parasta ihollesi podcastia. Mä oon Helena, mä oon kosmetologi ja jalkojenhoitaja ja mä oon käynyt myös opettamassa tulevia kosmetologeja Stadin aikuisen ammattiopistossa. Mä toimin tällä hetkellä kosmetologina täällä Shortcut Classic-hoitolassa ja täällä me ollaan mun työhuoneessa, hoitohuoneessa. Ja mulla on tänään vieraana Marika. Me keskustellaan värianalyysistä ja siitä, että miten värianalyysi liittyy ihoon ja miten ne omat värit liittyy siihen ulkonäköön. Mutta ihan aluksi, niin kerrotko Marika, kuka sä olet? Hei Helena, kiitos, että sain tulla tänne sun vieraaksi. Ja mä tosiaan olen Marika ja mä oon koulutukseltani niin parturi-kampaaja, meikkari, värikonsultti, Beauty Colors värikonsultti ja taustalta löytyy myös muotisuunnittelun maisterin paperit tuolta 2000-luvun alkupuolelta. Eli tavallaan mun ura on kehkeytynyt hyvin pitkälti tähän muodin väreihin ja kaiken stailaamiseen ja yleisesti tällaisen kokonaisilmeen kasvattamiseen, niin kuin henkilöiden, ihmisten persoonien löytämiseen, niin kuin profilointiin yleisesti. Eli siinä olisi vähän mun taustoja. No tervetuloa. Tässä siis keskustelee kaksi maisteria. Toinen on kasvatustieteiden maisteri ja toinen on taiteiden maisteri. Joo. Värianalyysi, niin sehän on jostain 1940-luvulta ja sitten kun mä muistan teininä joskus 80-luvulla, niin se oli tosi niin kuin mielenkiintoista ja jotenkin siihen aikaan. Ja nyt se on taas pulpahtanut pintaan kuin korkki, niin miten sä oot innostunut tästä värianalyysistä? Mistä sä sen löysit? No ehkä joo, toi niin kuin mun taustahistoria ihan sieltä pienenä tyttönä on kangaskauppiaan tytär myös, eli mä oon pienestä saakka ollut nappien ja kankaiden kanssa tekemisissä, puhutaan 70-80-luvusta, jolloin se värien maailma oli just kangaskaupoissa pienissä yrityksissä, niin sehän oli aivan mahtavaa ja siitä sitten kun ura lähti liikkeelle ja kasvoi se oma aikuisuus ja löytyi tämä tienpolku muotiin ja sieltä sitten Risto Helinin kouluttamana niin parturi-kampaajameikkariksi ja sitten sieltä täydensin niin kuin tavallaan sitä omaa osaamista tähän väreihin, niin se on ehkä lähtenyt juuri siitä, että kun on halunnut rakentaa ihmisiä kokonaisuuksina ja mitä enemmän tavallaan sinne on mennyt syvemmälle näihin luukkeihin, oli se meikkaus, hiukset tai sitten niin kuin vaatetus, niin sen värin merkitys ja sen heijasteiden ja valojen ja varjojen niin kuin tuomia vivahteita, mitä värit ihmiselle tekee, niin ehkä se on ollut se mulle niin kuin se, minkä takia olen ehkä löytänyt sen polun sinne värianalyysiin, kouluttautumiseen ja tämmöiseen konsulttitoimintaan, että se on yksi erittäin tärkeä ja merkittävä osa ihmisen niin kuin omaa identiteettiä. Eli värin löytäminen, omien värien löytäminen on identiteetille tärkeää. Ja nyt mä muistan sieltä 80-luvulta, niin siellähän oli silleen niin kuin vuoden aikojen mukaan ne värit jaeteltu. Joo. Mutta nyt mä oon huomannut, että on tullut myös tällaisia alakategorioita näihin vuoden aikoihin. Joo, se on kehitys kehittyy, sehän on niin kuin tavallaan ihan hienokin asia. Toisaalta välillä ehkä sanotaan uusilla tavoilla tehdä, ehkä saatetaan jopa rikkoa jotain vanhaa ja semmoista, mikä ehkä on jo joskus hyvin taputeltu ja käyty läpi, että en missään nimessä niin kuin halua torpata kenenkään tapaa niin kuin kehittää asioita, mutta toisaalta ehkä yksilöllekin voi jättää jonkunlaisen niin kuin harkinta- ja päätäntävallan siinä, että jos ajatellaan, että on kesä, kevät, syksy, talvi, värianalyysi ja tämä on esimerkiksi Beauty Colors värianalyysin niin kuin ideologia, niin siinä värikarttojen määrä värillisesti on suurempi, jolloin ihmisellä se oma niin kuin mieltymys ja harkintakyky siihen, miten hän haluaa sitä värimaailmaa niin kuin tuoda itselleen, niin on ehkä pikkasen laajempi ja samoin myös kaupallisesti, kun sitä miettii, niin se, että jos ihmisille jaetaan kakusta 12 osa tai 24 osa, niin onhan se 1/4 isompi pala
mitä sä pystyt hämmentämään. Oli se sitten niin kuin henkilökohtaisessa meikkimaailmassa tai oliko se sitten kaupallisesti vaatekaupoissa, kun lähdet ostamaan vaatteita tai myyt niitä vaatteita. Elikkä Okei, joo. okei, siis vaatteiden valinnassa helpottaa. Puhuit tuossa aikaisemmin, että se on niin kuin, tukee identiteettiä. Joo. Ja mun pitikin just seuraavaksi kysyä, että no entäs sitten arjessa? Miten tämä värianalyysi näkyy arjessa? No arjessa, arjen valintoina, jos ajatellaan, että nykypäivänä, jos ajatellaan ihan työhaastatteluja ja ihmiset paljon, niin kuin mekin tässä somessa nyt ollaan ja esiinnytään ja työhaastattelut saattaa olla videomateriaaleja tai sitten siellä kodissa, kun rakennetaan koteja, sisustetaan sitä, tehdään uusia vaatevalintoja. Eli lähinnä niin kuin, jos ajatellaan arjessa yleisesti, niin arjen ajankäyttö, rahankäyttö helpottuu tai nopeutuu. Se, mitä itse olen niin kuin ajatellut, ja se itse asiassa se oman valinnan, tietoisuus omista valinnoista, niin se on aika merkittävä, mitä värianalyysin kautta niin kuin ihmisille yleensä avautuu. Eli juuri se, että kun ajatellaan, että on kiireet aikataulut meillä jokaisella, joka paikkaan pitäisi kerätä ja ehtiä, ja sitten pitäisi vielä näyttää aika hyvältä. Niin se, että kun itse olet tietoinen siitä, että minkälaisia meikkivalintoja haluat lähteä etsimään, tai minkälaista hiusväriä toivoisit, että saisit, tai minkälaisia vaatteita juhliin haluat, niin värianalyysi on semmoinen ohituskaista sinne omaan tietoisuuteen, jolloin osaat esittää ehkä asiat ammattilaisille eri tavalla, jolloin kaikkien tavallaan se aika on paremmin käytettävissä. Ja sitten myös rahallisesti, että ainakin itse olen ollut tämmöinen alennusmyynti-ihminen ja aina kaikki alennusmyynnistä haen. Ja se, että kun kauppaan menee, oli alerekki tai sitten ei, niin sieltä ei tarvitse sitten niitä hutiostoksia ostaa, koska niin kun se, että yhdellä silmäyksellä löytyy se tarvittava, mitä joko sieltä löytyy sitä omaa värimaailmaa tai sitten sieltä ei löydy. Eli ajankäytön ja rahan säästö on ehkä se niin kuin näin lyhyesti ja sanottuna, mikä on tämän värianalyysin niin kuin arkisen elämän niin kuin vaikutus. No mä ajattelin just, että nykyään kun ollaan ekologisia, niin rahaa säästyy, koska ei tarvitse ostaa sitten uusia vaatteita, kun jos se ensimmäinen ostettu vaate onkin hutiostos, että se ei tunnukaan sit kotona niin hyvältä, väri on väärä tai Joo, joo. näin poispäin. No sitten jos mietitään, että se vaikuttaa kasvoihin, niin kasvoihinhan vaikuttaa myös, tai siihen ilmeeseen vaikuttaa myös meikki ja Joo. hiusten väri, niin miten tämä Joo. sitten värianalyysissä näkyy? Joo, siis hyvä kysymys ja näitähän me niin kuin just näissä meidän Shortcut Stockmannin palveluissa nimenomaan tuodaan esille, eli siellä niin kuin voidaan paneutua värianalyysiin ihan meikkien oikeiden sävyjen löytämiseen tai jopa hiusvärien löytämiseen, eli ihan konsultaatio tällä tavalla värianalyysin kanssa. Sillä on merkitystä, mitä se hius heijastaa kasvoille, kasvojen ympärillä, plus tietysti se meikkivoideen valinta. Nämä on erittäin niin kuin tärkeitä osa-alueita tämän värianalyysin kannalta. Eli heijasteet, vaatteetkin heijastaa, mutta myös väärä meikki ja väärä hiusväri tekee heijasteita kasvoille. Eli saattaa olla, että näyttää väsyneeltä tai sitten sinne saattaa tulla semmoisia juonteita, mitkä korostuu tietyissä väreissä ja myöskin semmoinen niin kuin, kalpea, kirjava niin kuin kasvo, oli meikkiä tai ei, koska niin kuin meikkisävy, vääränlainenkin korostaa siinä ihon pinnalla niitä kyseisiä heijasteita, mitä siihen sitten niin kuin tulee. Tästä niin kuin itsevarmuudesta ja tällaisesta niin kuin itsetunnosta on mielenkiintoinen kysymys, kun mä toimin kosmetologina ja itse asiassa työskentelen samojen asioiden parissa, että jos mulla on ihminen, jolla on ruusufinni tai aknearpia tai suuret ihohuokoset, niin sitähän hoidetaan just sen takia, että se itsevarmuus olisi parempi, koska se on asia, Kyllä, joka juuri näkyy näin. kaikille. Juuri näin, Niin joo.
tässä nämä tavallaan linkittyy nämä meidän Joo, ammatit. todella, juuri Joo, näin. Joo, eli värianalyysillä voi lisätä itsevarmuutta ihan samalla lailla kuin aknen hoidolla tai ruusufinnin hoidolla. ilman muuta, ehdottomasti, se on juuri näin. Joo. No sitten mikä on tällainen yleisin väärinkäsitys värianalyysistä? No ehkä niin kuin usein tulee kohtaa semmoisia tilanteita, missä ehkä ajatusmaailma menee niin, että oikeastaan mä en haluakaan tietää niitä värejä, kun mä en halua, että multa viedään värejä pois. Se on ehkä se ensimmäinen niin kuin, ajatus, mikä tulee tähän kysymykseen, niin kuin, ajatuksia mieleen mulle, että ihmisillä on mielikuva, että värianalyysillä on tarve poistaa värejä. Toki saattaa olla, että jotkut värit sieltä poistuu, musta, harmaa, oranssi on semmoisia värejä, mitkä saattaa sitten joltain niin kuin jäädä pois, mutta sitten taas toisaalta, kun sen siellä värianalyysissä näkee, että mikä se vaikutus niillä väreillä silloin on, jos ne ei toimi, niin ehkä sitä ei enää tietoisesti haluakaan valita sinne niin kuin vaatekaappiin tai sitten asessoreihin tai muihin näihin meikkivalintoihin. Elikkä se on ehkä se, mikä on se ajatus, että ei halua luopua väreistä. Tuohon mä oon myös törmännyt, kun mä seuraan Instagramissa muutamaa värianalyytikkoa, niin sitten se yksi sanoi, että hän on saanut sellaista palautetta, että hän haluaa niin kuin käyttää värejä ja hän haluaa käyttää lempiväriä, että ei halua tietää sitä omaa väriään, koska haluaa käyttää kaikkia värejä. Joo. Mutta siinä taustalla ei sitten olekaan sitä ajatusta, että jotkut värit sopii niin kuin paremmin itselle kuin toiset värit. Joo, ja sitten ehkä tässä niin kun se tavallaan tietoisuus ehkä siitä, en tiedä onko meillä täällä Suomessa niin kun se värien maailma ollut niin kun historiasta lähtöisin niin suppea, koska niin kun tavallaan se historia ei vie niin pitkälle näiden materiaalien tuottamisessa tänne, jos mennään ihan tuonne Etelä-Eurooppaan, missä mennään niin kun tosinkin paljon niin kun vuosituhansiakin niin kuin kangasmateriaaleja ja värimaailmojen kanssa niin kuin näin, mutta se, että meillä suomalaisilla ei välttämättä ole tietoisuutta siitä, että meillä on värejä, meillä on sinisiä, mitkä on lämpöisiä ja kylmiä, meillä on punaisia, mitkä on lämpöisiä ja kylmiä, meillä on vihreitä, mitkä on lämpöisiä ja kylmiä. Eli tavallaan se tietoisuus siitä, että mitä se kyseinen vihreä edustaa tai mitä se kyseinen punainen edustaa, eli mä luon myös sitä niin kuin tavallaan sitä tietoa eteenpäin, että useimmiten jos ihminen tykkää punaisesta, niin sieltä löytyy hänelle joko se kylmäpunainen, mistä hän tykkää enemmän, tai sitten siellä on se lämmin, keltapohjainen punainen. Eli tämä on ehkä se niin kuin, ehkä ratkaisevin niin kuin, kysymys tähän värianalyysiin, että me annetaan sitä tietoisuutta siihen, että mikä niistä punaisista on se sun punainen. Eli lempiväristä ei välttämättä tarvitsekaan luopua. Juuri näin, että vaan kun tietoisesti osaa verrata niitä värejä keskenään, niin silloin löytyy se oma sävymaailma. Ja se sävymaailma on ehkä se, mikä on se ratkaiseva tekijä tähän, kun ajatellaan sitä, että miten se väri viedään sulta pois. Usein se vaan tuodaan sinne. Ja jos nyt ajatellaan, että värejä ja sävyjä, niitähän on kuinka paljon eri tummuusasteissa tahansa ja eri vivahteissa, niin kyllä mä uskoisin, että värianalyysi tuo värejä enemmän kuin se vie. Okei. Kun mä mietin sun ammattia, sä olet kampaaja, meikkaaja ja sitten kun mä muistelen sitä aikaa, kun mä olin opettajana opettamassa kosmetologiaa ja siellähän oli myös sitten parturikampaajalinja Joo, ja heillehän opetettiin myös tällaista niin kuin ihon sävyn katsomista ja sitä, että mikä sopiiko sulle kylmät tai lämpimät värit, niin värianalyysihän vie kuitenkin tätä vielä astetta syvemmälle tätä tietoisuutta. joo, todella, joo. Kyllä se on niin kuin värianalyysi oikeastaan sen kautta pystyy toteamaan ne värit vaan sillä, että ne kankaat laitetaan sen päivänvalolampun
kanssa niin kuin siihen rinnuksille, josta ne sitten pudotetaan ja katsotaan ne heijasteet, että jos niin kuin, nyt ajatellaan mun liiketyötä, missä teen niin kuin parturikampaajan Mhm. töitä ja en ole tehnyt asiakkaalle värianalyysiä. Totta kai mulla on paljon toistoja, mulla on paljon kokemusta, mä oon paljon ollut tekemisissä valojen ja varjojen kanssa, on ne sitten ollut meikkikuvauksia, mainoksia, on ne sitten ollut liiketyötä, on ne sitten ollut muodin parissa niin kuin tekemistä, niin tietysti mulla on harjaantunut se silmä eri tavalla, koska se tietoisuus ja se koulupohja siihen värianalyysiinkin löytyy. Eli mä osaan jo televisiosta katsoa, kun mä katson, että mitkä heijasteet siellä tulee kasvoille, niin näen jo vähän sitä osviittaa, että mitä ehkä on mennyt pieleen. Mutta se, että ehkä mä näen sitä virhettä, sitä mikä korostuu, mutta en pysty niin kuin analysoimaan ihmistä varmasti ilman niin kuin muutaman kankaan tiputtamista, että osaan ehkä sanoa, että onko lämpöisiä ja kylmiä, se voi olla. Mhm. Ainut, mikä siinä usein on haasteellista, on ruskettavat niin kuin päivävoiteet, mitä ei kukaan sitten käytä, tai sitten itsestään ruskettavat rasvat, niin ne saattaa antaa vääristyneen kuvan mulle siinä tilanteessa, kun olen tekemässä kampaamon töitä. Joo. Eli tämä on niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin, ehkä haaste siinä, että koulussa opetetaan kyllä ihan ammattimaisesti ja hyvin, en arvostele enkä halua sanoa, että siinä olisi millään tavalla puutetta, mutta värianalyysi on ihan oma keissi sinänsä, että kyllä varmastikin sanotaan kampaajilla ja meikkaajilla, ketkä sitä työkseen tekee, niin jonkunlainen niin kuin näkemys tulee värien maailmasta ja mikä sopii kellekin ja mihinkin hetkeen, mutta jos halutaan oikeasti löytää se värimaailma, mikä on niin kuin, värianalyysin kautta löytynyt värimaailma, niin siihen tarvitaan ihan se tekninen tavallaan suoritus niiden kankaiden kanssa. No Joo. sitten jos mennään ihan siihen konkreettiseen tekemiseen, niin asiakas on ilman meikkiä Joo, ja hänellä on sitten ne kankaat tässä rinnuksilla ja sitten joo, niitä pudotellaan joo. ja sitten asiakkaan kanssa keskustellaan. Juuri näin. Joo. Joo. Kuinka hyvin asiakkaat itse niin kuin huomaa, että mikä heille sopii ja mikä ei sovi? No joo, se on ehkä semmoinen prosessi, mikä kehkeytyy siinä, kun, niin kun sitä analyysiä ruvetaan tekemään, että useimmiten omassa analyysirytmissä me lähdetään punaisista sävyistä, koska punainen on ehkä haasteellisen väri, niin kun löytää se värianalyysin tavallaan se mieluisin värimaailma siinä tai se, mikä ihmiselle parhaiten niin kuin sopii, joten lähdetään siitä liikkeelle. Ja mä yleensä yritän ottaa sen henkilön, joka on värianalyysissä, niin mukaan siihen ja rupean niin kuin tulkitsemaan sitä, mitä minä näen. Mhm. Ja välillä siinä menee muutamat värimaailmat läpi, käydään punaiset ja käydään vihreät ja sinisetkin jopa, ennen kuin me lähdetään huomaamaan sen mun asiakkaan kanssa tätä heijastusta siellä kasvoissa, mutta kyllä me yleensä saadaan se löytymään sieltä ja sitten me palataan väreihin ja käydään läpi niitä ja kyllä sanotaan 99%, niin kyllä me se yhteis niin kuin tavallaan sävel siinä löydetään ja asiakkaat kyllä rupeaa huomaamaan ja jos ei välttämättä vielä niissä oikeissa sävyissä, niin sitten kun me lähdetään palaamaan niihin kankaisiin, missä on niitä niin sanotusti haitallisia taittosävyjä tai vivahteita, niin niissä me sitten ruvetaan jo puhumaan niin kuin samaa kieltä, että kyllä se sieltä löytyy. Eli kankaita tosiaan niin kuin tiputetaan siitä aina kerrassaan ja sitten sieltä niiden heijasteiden kautta löydämme sen oikean värimaailman. Näin se niin kuin teknisesti menee. No minkälaisia reaktioita asiakkaat tulee, että minkälaisia oivalluksia he saa, kun sitten he huomaa, että, tai kun sä kerrot, että mikä sun mielestä on se heidän värivuoden aika? No kuule, useimmiten tietysti ihmiset on hyvin helpottuneita ja mielissäänkin siitä, että asiat selkeytyy, mutta ehkä tämä on alku semmoiselle prosessille, mikä lähtee sitten, kun tavallaan se ovi sulkeutuu siihen värianalyysiin ja lähdetään niin kuin elämään sitä värianalyysiä sinne niin kuin
arkeen. Elikkä siellä sitten, kun ruvetaan löytämään sitä vaatekaappia kuntoon ja huomataan niitä tavallaan semmoisia niin kuin arkisia asioita, mitä sen värianalyysin, tavallaan, tulos ja tulkinta on heille niin kuin avannut, niin sieltä oikeastaan lähtee se niin kuin, värianalyysin niin kuin, tulos tälle, asiakkaalle niin kuin avautumaan. Elikkä se prosessi siinä totta kai, siinä me käydään tosissaan läpi niitä värejä ja sieltä tulee, että joo, että monesti ihmiset sanoo, että joo, että olen ollut niin kuin, näistä kiinnostunut näistä väreistä, mutta en ole uskaltanut näitä käyttää tai että nuorempana näitä käytin ja yhtäkkiä ne niin kuin hukkasin. Elikkä tavallaan sieltä löytyy kyllä usein semmoisia muistikuvia erilaisista väreistä, mitä elämässä on ollut ja ehkä sieltä tulee se kiitollisuus siitä, että tavallaan nyt on jotkut nuotit, minkä mukaan lähtee säveltämään sitä uutta arkea. Elikkä tämä on ehkä se, mikä tapahtuu sitten vasta sen jälkeen, kun se arki tulee siellä niin kuin tähän niin kuin värianalyysien kanssa pelaamiseen. Nuotit, hauska Joo, sana. joo, Asiakkaathan saa sitten jonkinlaiset sellaiset väritilkut tai jonkun värikartan, joo, jota kyllä. he voi käyttää sitten, kun he käy ostoksilla. Mutta entä meikkien kanssa? Sieltähän tulee aina kausimeikkejä, niin miten nämä asiakkaat sitten täällä meikkien maailmassa suunnistaa? Joo. No elikkä meikeissäkin se perustuu lämpöisiin ja kylmiin Mm. sävyihin. Elikkä sama tavallaan värikartta toteutuu näissä meikeissä. Elikkä ne samat värikartat, mitkä on ne taskukokoiset värikartat, mitä asiakas saa värianalyysin jälkeen, niin nämä on apuvälineet myös sinne meikkiosastolle. Elikkä siellä lähdetään niin kuin, etsimään niiden pohjalta sitä meikkivoidetta tai sitten poskipunaa, huulipunaa. Luomiväri on yksi kanssa, mikä on semmoinen toki joskus meikkarina, kun varjostelee ja häivyttelee meikkejä, eli tehdään niin kuin taulua sinne luomelle, niin silloin ehkä saattaa olla, että siellä ei niin ehkä voi olla tiukka linja väreissä, koska värit sekoittuu keskenään, kun niitä blendailee. Elikkä luomiväritkin on kyllä, löytyy kylmissä ja lämpöisissä sävyissä, mutta joskus siellä on poikkeuksia niin kuin meikkihäivytyksissä, mutta kyllä sieltä löytyy nekin ja sitten ehkä ripsiväri, kulmakynä, nämä on ehkä niitä tärkeimpiä, mitä niin kuin, asiakkaalle tulee tietoisuuteen siinä värianalyysissä, että näitä käydään läpi perusvärianalyysissä, plus että sitten siellä Stockmannilla Shortcutissa meillä on myös palveluina meikkipussi kuntoon värianalyysi ja sitten meillä on myös palveluna hiusten värien suunnittelu värianalyysin pohjalta ja kaikissa näissä me teemme sen Beauty Colors värianalyysin sinne pohjalle ja sitten me lähdetään keskittymään näihin valittuihin niin kuin palveluihin. No nyt mä esitän tällaisen stereotypisen väitteen. Mä oon ajatellut, että naiset käy värianalyysissä, mutta onko näin? On kyllä joo, todella naiset käy, mutta niin kuin jos meinasit tätä, että käykö miehet, Niin. niin kyllä miehet käy. Ja nykypäivänä mä uskon, että se on vielä niin kuin saanut suuremman roolin tämä, että miehetkin käy värianalyysissä, johtuen juuri tästä niin kuin, ehkä kuvan tavasta nykyään myydä ja markkinoida meitä henkilöinä ja työn puolesta ja ehkä sitten ihan meillä on aika paljon ihmisiä, ketkä tekee somella työtä, niin ehkä he ovat löytäneet sen tavan niin kuin helpommaksi, kun he ovat tietoisia siitä omasta ulkonäöstään jollain tavalla, että se on soljuvaa se arki niiden niin kuin asioiden hankkimiseen ja tuottamiseen ja myös siihen, että näyttää hyvältä. Toi kuulostaa siltä, että ne on kuitenkin vähän nuorempia miehiä kuin Kuule, ei välttämättä, ei niinkään. Että okei. joo, että sanotaan, että keski-ikäinen suomalainen mies on yksi erittäin kasvava asiakas värianalyyseissä. Ihan kuin kosmetologillakin. Joo, Miehetkin i alkaa käymään joo, kosmetologilla. tämä on Joo, tätä muutosta, mitä me nykypäivänä onneksi niin kuin saamme elää. Joo. joo. No mikä se sun värivuoden aika on? No mä oon kesä.
Okei, Joo. kesä. Onko suomalaisilla sitten, niin kuin, onko jotain tyypillistä värit vuoden aikaa, joita suomalaisilla on tai ei ole? Joo, no periaatteessa kyllä sieltä niin kuin, löytyy tiettyjä niin kuin, ehkä sanotaanko ihon väri tämän niin kuin meidän pallonpuoliskon puoleltakin löytyy tietynlaisia niin kuin, suuntauksia näihin värianalyysitulokset kertoo paljon tietysti, mutta nykypäivänä meillä on niin kansainvälinen värimaailmat ja meidän niin kuin, ihon värit on muuttuneet aika paljon, sanotaanko näin vuosien saatossa, niin nyt varmasti pitäisi, jos haluaisi niin kuin faktatietoa, niin tulkita tämä tieto uudelleen. Eli tavallaan se, että en pysty sanoa sulle nyt suoraan, että Mhm. mikä olisi se tavallaan perus tai mikä olisi se yleisin värianalyysitulos meillä täällä Suomessa, mutta tietysti jos halutaan, että lähdetään niin kuin, maan osittain sitä niin kuin, jakamaan, niin semmoiseen tietysti on tietynlaisia viitteitä, että jos puhutaan, että Etelä-Amerikkaa tai Pohjois-Amerikkaa ja Afrikkaa ja Aasiaa, niin silloin pystytään jollain tavalla ehkä jo niin kuin asettamaan tämmöisiä niin kuin prosentuaalisia niin kuin määriä niin kuin siitä värianalyysin tuloksesta, mutta ehkä näin, jos ajatellaan Suomen tasolla, niin en ehkä nyt lähtisi arvailemaan sitä, mutta että kyllä siellä niin kuin meillä on hienoa vaaleaa ihoa, joka on tietysti niin kuin posliinimaista ja joko punertavaa tai aavistuksen kellertävää, että sieltä löytyy kyllä kaikkea. No jos mä nyt ymmärsin oikein, niin Suomesta löytyy nykyään ihmisiä, joille keltainenkin siis käy. Joo, paljonkin. Okei, Paljon. hyvä. Tota, sitten vielä ihan tähän lopuksi, niin äh, mä kävin kerran sitten siellä Stadin ammattiopistossa kampaajalla ja Joo, sitten opettajan kanssa he katsovat, tämä opiskelija ja opettaja katsoi, että no mikä sävy mulle sopisi ja totesivat, että jotain lämmintä täytyisi niin kuin hiuksiin laittaa. No joo, sitten mun oma kampaaja sanoi, että ei, kyllä sulle kylmätkin käy, joo, sävyt käy. Niin sitten mä olin vähän niin kuin, että no mitäs tämä nyt on, niin, että lämpimät ja kylmät käy. joo. No tästä täytyy sanoa se, että sen takia kannattaa tulla Beauty Colors värianalyysiin, jotta sieltä saat sitten sen varmemman tiedon tähän, että mikä se on, että mielipiteethän on mielipiteitä Mhm. ja jokaisella on niin kuin siihen mielipiteeseen niin kuin totta kai um, mahdollisuus ja oikeuskin niin kuin esittää, mutta värianalyysi perustuu tietoon. Joo. No se olisi tosi mielenkiintoista tulla värianalyysiin ja ehkä mä tulenkin tässä No mä teenkin lähiaikoina. tässä Joo. tämmöisen kutsun, että mä kutsun sut Helena Kiitos. värianalyysiin. Kiitos. Ja sitten mä lopuksi kysyn, että kuinka kauan se kestää? No värianalyysi kestää noin 1,5 tuntia. Joo. Joo. Hyvä. Ja kuinka paljon rahaa mun täytyy varata sitä varten? Elikkä värianalyysin hinta, perusvärianalyysi, Beauty Colors värianalyysi on 189 €. Joo. Hyvä. Hei, kiitos tästä keskustelusta, Marika. Tämä oli tosi mielenkiintoinen. Hei, kiitos paljon ja ihanaa, että sain tulla sunkaan tänne juttelemaan. Kiitos. Kiitos. Oli kiva. Hei, tämä oli Vain parasta ihollesi podcastin ensimmäinen jakso. Jos sä tykkäsit tästä, niin laita seurantaan. Vielä on tulossa monia mielenkiintoisia jaksoja ja seuraavaksi me ehkä keskitytään aknenhoitoon.